Moikka YouTube, tässä on video. Ketä ei oo pyytänyt, että mä tekisin video mistä mä teen noita videoita, mutta tässä se nyt on, että vähän huonekierros, niin kato, tuossa on mun koira Dana. Oh. Se nukkuu mun sängyllä kivasti. Siinä on lipastoa, siellä on jotakin täällä on jotakin johtoja 2PS2. Muuten ne on myynnissä molemmat sitten. Sitten siellä on jotakin adapteria, ruuvimeisseliä. Sitten ette kuitenkaan näe sinne. Liian pimeätä. Täällä on... siellä on läppärin näyttö, jotakin peliä. Läppärin akku siinä, jos näette. Akku. Joo, pannaan nyt talteen. Täällä pitäisi olla mun sukat, kalsarit ja vanhat pelivaatteet. Juu. Tossa on 2 tuolia. Siellä on tietenkin kaikkien pelaajien omaa juomaa nimeltä ES. Toisena Eurosuper Energy Drink. Tölkkejä. Te ette kuitenkaan sinnekin näe. Mä voin itse asiassa kohta antaa teille valoa, että näette. Sitten tässä tietenkin mun kone. Tiedätte, että mä tiedän mitä te ajattelette, että vau, että että sillä on ihan hirveä hieno, iso hieno kone ja kaikki. Ja noin paljon pelejäkin Steamissa, mut kattokaapas tätä. Tadaa, läppäri. On kyllä tulos. Ei siinä mene kuin joku pari viikkoa, niin mä oon tilannut pöytäkoneen, niin mä saan sen tähän näin kiinni. Tossa on mun kännykän latausjohto, tulee tästä näin täällä. Jos mä teen jotain tämmösiä, niin mä saan ne tänne näin. Tossa on se, Tossa on se paikka, missä kaveri, jos meillä on kaveri Jökylässä, niin se pitää munkaan lanea ja live-striimata ja tämmöstä. Noho, telkkari meni pois päältä. Kakkapää, telkkari. Niin, ja sit siisti juttu. Mulla on Windows 8. Asensin siitä jo kauan, kun mä asensin se mun koneeseen. Muuten hieno. Ja hyödyllinen. Sitten tääkin maksaa jotain parisataa tää pelkkä näyttö. Ja sitten on kaikkea kivaa. Ja muuten toi läppäri maksoi itse kans jotain 800, en tiedä miksi. Kuitenkin hyvä läppäri. Pyörittää niinku MV3 ja tämmösiä. Normaalisti. Sitten täällä, niinku mä tein kerran näitte, mutta jos te nyt tunne näette, niin tossa on semmonen... Mä oon ostanut Battle Chestin World of Warcraftia, mutta kun mä pelasin sitä hetken, niin mä taisin ottaa tähän paskapeli. Joku 30-levun tyyppi on mulla. Tossa on joku Pleikka 3 ohjain. Joku vanha langaton hiiri. Koulure. Sitten täällä mä ajan motocrossilla, niin täällä on mun rintapanssarit tietenkin. Kaikilla pitää olla rintapanssarit. Sitten tossa on mun lätkämaila. No te ette näe sinnekään varmaan kunnolla. Miksi mä näen sinne? Ihan sama. No mä otan se pois sieltä. Se on tässä. Ihan normaali puumaila. Toimii hyvin. Sitten mä en yleensä, kun ei ole rahaa, niin mä juon vettä, niin mä juon sitä tämmöisestä kivasta juomapullosta. Ihan toimiva. Sitten mulla on kirjoja. Mä oon lukenut joitakin niistä, koska on ollut tylsää. Siellä on mun crossikypärä, korispallo, joku vanha näyttö. Näytön johtoja. Sitten siinä on Call of Duty Black Ops. Otas hetki. Tässä. Call of Duty Black Ops siinä. Sitten täällä on joku Spider-Man 2. Tässä on Windows 8 Pro asennus. Levykkeet tossa. Joo, ja sitten sen päällä on FIFA 13. Otas hetki. Missä tossa? Tadaa! No siinä oli lähellä miltei mun huone, mut pleikkari on tossa huoneen vieressä. Taulu TV:ssä kiinni. Hetki. Vähän sotkusta. Pidettiin vähän lanien tapaiset jutut, mut vähän enemmän riehuttiin.
Siinä on aula. Siinä on meidän hieno pleikkari. Siinä on mun oikee Black Ops, kun eka meni rikki. Ootas. Juuso on tuolla sisällä. Mä otan sen pois. Tässä näin näette hienon jutun. Näin. Meneekö se paikoilleen? Se meni. Näin. Ja sitten ihan sama annetaan se olla päällä. Sitten mennäänpäs katsomaan vähän. Mä teen videoita semmosella kuin Camstudio. Vähän ehkä huono, mutta toimii hyvin. Sitten mun Steam-nimi on Jibaron. Mä tiedän, että mun YouTube-kanavan nimi on Jibaron Gamer, mutta kun siihen ei käynyt se Jibaron. Sitten mä pelaan enimmiltään CS, Codination Zerota. Codination Zero, no tätä mä en pelaa paljon yhtään, mä oon kokeillut kerran. Sourcea mä pelaan toisella käyttäjällä. Dota, no mä aloitin sen vähän aikaa sitten. Half-Life pitäisi ostaa, paitsi että mä en jaksa, koska se on huono peli. Left 4 Deadin mä ostin vähän aikaa sitten ja tätä mä oon pelannut silloin, kun mulla ei ollut mitään maksettua peliä tällä käyttäjällä. Ajattelin ostaa seuraavaksi Call of Duty MV3 tänne, tai MV2 sit. Ihan vain jostain syystä ostin semmosen kuin Spider-Man 2. Ja sitten, niin ja sitten, jos haluatte nähdä koneen, minkä mä ostan seuraavaksi, niin mä teen siitä lenkinnän. Näin, se on tommonen. Sitten, katos, toi oli kiva teksti, kun mä luin tuon. Lukeapa tosta. Haha, vaihtokannetta vaan. Sitten katsotaan tekniset tiedot. Se on Dual Core 4 gigabittiä. Mulla on sit jotain 8 gigabittiä omia muistikampoja. Sitten kun mä ostan, niin mä vaihan. Tota ei tarvii ehkä vaihtaa. Mulla on toinenkin näytöohja, mutta mä en tiedä, onko se parempi. Joo, ja pyöri MV3, Sleeping Dogs ja Skyrim ihan sama. No, siinä oli se. Sitten haluatte, nyt tässä näin kun tuli ilmi, niin jos haluatte tietää hyvän ohjelman, millä pystyy putsata koneen, niin se on tämmönen kuin C-Cleaner. Mä oon ladannut sen ja katsotaan nyt mitä se tekee. Oho, se pepanee nopeasti. Se poistaa jotakin. Ai niin, se poistaa nämä turhat tiedot. Niin. Täällä on rekisterin puhdosti. No, etsitään rekisterin virheitä. Jipi, virheitä. No, korjavalitut virheet, noi. Etitäänpä lisää, jos löytyisi. No, tietenkin löytyy. No, mutta mä näytän teille myöhemmin. Sitten on tietenkin kaukosaidin ja siinä taisi ehkä olla kaikki. Sitten kun mä vähän niinku muutan huoneen järjestystä, saan lisää kamaa tänne huoneeseen niinku uuden koneen ja tämmöstä. Niin, sit mä teen uuden, mut sitä kanssa, että piilotan täällä mun veljet yrittää varastaa mun uuden näytön ohjaimen. AMD Club, mun mielestä tehokas. Jos teette pelin Nexuits, niin normaali koneet ei pyöritä sitä. Tääpä pyörittää, tää näyttis. Ahaa. Sitten kun mä puhuin niistä muistikammoista, kun tuossa oli 4 gigabittiä muistia, niin täällä on 2 4 gigabitin Kingston muistikampaa. Tadaa! Ihan kivoja mun mielestä. Oli vanhas Enon ohjelmointikoneessa kiinni nämä kaikki osat. Mä voisin ottaa vielä Asuksen emolevyn irti, mutta sitten jäi isoveljelle mitään osia. Ja ne on tälläkin hetkellä rakentamassa uutta konetta. Mut kun mäpä rakennan oman koneen, niin mä vaihan osia siitä, minkä mä aion ostaa. No ei ne tonne, mä huomaan pistän ne samaan piiloon venat kanssa, mä tarvitsen tähän 2 kättä. Näin. Sitten toikin on tietenkin Acerin, kaikki mun tavaraa pitää olla Aceria. Hyvä merkki. Sitten tossa pallossa on tietenkin Suomen maajoukkueen pelaajan nimmari. Tossa noin se kirjoitti vielä oman nimenselvennyksen tuohon viereen. Muuten mä myyn tän pallon. Tää on joku 200 arvoinen, mutta se lähtee multa 50. Et jos joku on kiinnostunut. Joku keräilijä. Niin. Toivottavasti viihyitte, mutta
Tässä oli mun huone.